Olemme riippuvaisia metalleista. Tarvitsemme niitä rakentaaksemme parempaa tulevaisuutta, kehittyäksemme ja kehittääksemme ratkaisuja vihreään siirtymään. Siksi tarvitsemme kaivoksia, nyt ja tulevaisuudessa. Rauta, kupari ja kulta ovat välttämättömiä modernin, ekologisesti kestävän yhteiskunnan raaka-aineita. Suomen Lapissa, Kolarin kunnassa, Hannukaisen vanhalla kaivosalueella meillä on yksi Euroopan suurimmista hyödyntämättömistä rauta- ja kuparivarannoista. Kaivoksen uudelleen avaaminen nostaa merkittävästi kotimaisen rauta- ja kuparirikasteen tuotantoa ja omavaraisuusastetta. Me olemme 100% kotimainen kaivos. Meidät omistaa suomalainen perheyhtiö Tapojärvi, joka on kansainvälisen teollisen mittakaavan ympäristötekojen ja kiertotalouden edelläkävijä. Siksi meillä on Suomen parasta osaamista ja teemme kaivoksestamme maailman puhtaimman monimetallikaivoksen. Olemme sitoutuneet luonnon, ihmisten ja talouden kannalta vastuulliseen ja kestävään toimintaan koko kaivoksen elinkaaren ajan, myös sulkeminen huomioiden. Kehitämme rohkeasti uusia, turvallisia ratkaisuja, palveluita ja toimintatapoja, joita voidaan hyödyntää kaivoksissa ympäri maailmaa. Huolehdimme, ettei toiminnastamme aiheudu vahinkoa luonnon monimuotoisuudelle kaivoksen toiminnan aikana eikä sen jälkeen. Kehitämme, tutkimme ja testaamme vesien käsittelyn ratkaisuja niin pitkälle, että voimme olla varmoja, ettei kaivoksen purkuvesistä aiheudu haittaa ympäristölle. Tarkkailemme ympäristön tilaa jatkuvasti sekä kaivosalueella että sen ulkopuolella. Saamme nauttia puhtaasta luonnosta ja sen antimista, jatkossakin. Kunnioitamme ja kuuntelemme sidosryhmiämme. Käymme faktoihin perustuvaa avointa, rakentavaa, jatkuvaa vuoropuhelua. Huomioimme alueen muut elinkeinot. Uskomme kaivostoiminnan ja matkailun yhdessä vahvistavan koko Lapin ja Kolarin elinvoimaisuutta. Luomme pitkäaikaisia, vakituisia, ympärivuotisia työpaikkoja sadoille ihmisille ja mahdollistamme alueen kehittymisen. Yhteinen hyvinvointi on meidän päämäärämme. Vastuu ympäristöstä ja ihmisistä tekee työstämme merkityksellistä. Olemme vastuullisen ja kestävän kaivostoiminnan suunnannäyttäjä. Hannukainen Mining, Kolarin kaivos.